Mesiet Manna on kaiken kattavaa pitopalvelua tarjoava yritys. Olemme toimineet alalla jo liki 4 vuosikymmentä kartuttaen kokemusta, tietoa ja taitoa, jota asiakkaamme arvostavat. Järjestämme yksityisiä tilaisuuksia kastajaisista häihin ja yritystapahtumia. Meiltä saat kattauksen, somisteet sekä ruuat ja tarjoiluhenkilökunnan tarvittaessa valtakunnallisesti. Luomme kokonaisuuden yhdessä asiakkaan kanssa huomioiden yksilölliset maku- ja koristelutoiveet. Keittiömestarimme on makujen taitaja. Olipa kyseessä suolainen tai makea, hän loihtii suussa sulavia paloja parhaista raaka-aineista. Hoidamme myös astioiden ja ruokien kuljetuksen. Palveluksessanne onnistuneiden juhlien merkeissä –